poikkeusaikana hyvistä ystävistä on tullut kyllä entistäkin tärkeämpiä. Nyt ylioppilaskirjoitusten jälkeen niin mä valmistaudun pääsykokeisiin ja niitä mulla on musiikki sekä luonnontieteellisellä alalla. Mä oon soittanut 4-vuotiaasta asti viulua ja edelleen se on yksi mun lempipuuhista. Ennen koronaa mun päivät oli tosi täysiä. Mä lähdin aamulla aikaisin kouluun ja sen jälkeen menin yleensä musiikkiopistolle. Siellä soittojuttujen jälkeen tulin myöhään kotiin ja sitten taas uudelleen aikaisin aamulla kouluun. Poikkeusaikana kaikki tapahtuu täällä kotona, eli mä opiskelen tietokoneen kautta ja soittotunnit on tietokoneen kautta ja kavereitakin niiden kanssa jutellaan puhelimen välityksen. Mä suunnittelen itse mun oman arjen ja mä yleensä aamulla sitten alan opiskella ja sen jälkeen menen koiran kanssa lenkille, sitten soitan viulua ja sitten käy frisbeegolfaamassa. Arjesta selviytymiseen auttaa rutiinit ja perhe ja ystävät. Tällä hetkellä mä haaveilen eniten matkustamisesta ja uusista kokemuksista. Heti kun poikkeusolot päättyy, niin mä laitan mun tsekkiläiselle ystävälle viestiä, että milloin nähdään ja sitten harjoitellaan duettokonserttia varten.